mies tuli. No niin. Noniin. Mies tuli Ei sitä- huonolta en mä pysty- mä en näyttäen osaa huonolta soittaa norjalaispaitoinen. Paul Lennon, Lennon, John Lennon, nyt pistäs parin tadai. Vai sana? Korkkasin putelin, pari Pitäis osata häntä sanoa. Hiukkasin painittiin, paradaidittiin, tannerittiin, tadai. Me haudattiin hiljaa ja huonolla virtemme Soi, sen kertasi kaiku ja pappaparaidu, tadittatadata, se aamuinen koitti. Jatkan tuolla perinteen. Heja, me hoidattiin hiukan. Ja huonolla virtemme soi. Ai, siellä oli sana. No niin, nyt lauletaan. Sä säätät. Selvä. No, YK. Sitten kun se No niin. viimeinen K. pääsi. Mies tuli huonolta näyttäen huonolta norjalaispaitoinen. Poljennon rennon ja hennon lennon jo vietystaitoinen. Käännöisin taksista, eipä oo kaksista, kaimaani kritisoi. Jotenkin kireellä, oudolla vireellä, sielussain sitisoi. Korkkasin tuomiset, heitimme huumiset aaltoihin toisiin. Hukuimme vaivaisin tuumiin ja taivaisin voimakasta toisiin. Aamussa kuulassa, seurassa, suulassa harjoitin viihtyntää. Lauloimme juttuja, uusia tuttuja, jossa on syntysä pää. Hea! No niin, nyt. Heja, me hoidattiin hiljaa ja huonolla virtemme soi. Sen kertaasi kaikuu ja puusen sisältä rehatti lento se aamuinen koppa. Oi. Tää lähtee Hyvä tiimi. Tää lähtee Facebook.